Tervetuloa Parempaa arkea ja sujuvampia työpäiviä webinaarisarjan toiseen osaan. Tässä sarjassa järjestämme yhteistyössä vuoden aikana 4 webinaaria eri aiheista. Webinaarit samalla ovat osa Ihana Elon Aivot vireeseen vuoden ohjelmakokonaisuutta, ja tässä toukokuun teemana on yhteisöllisyys, ja tähän liittyen tämän toisen webinaarin aiheena on vuorovaikutus ja kehittäminen. Ja meillä on siis mukana 2 alustusta keskustelun ja ajattelun pohjaksi, ja tavoitteena on, että rohkeasti herätellään pohdintaa aiheesta eri näkökulmista. Ja minun nimeni on Anu Turkia, ja minulla on ilo esitellä asiantuntijapuhujamme, ja haluan jälleen luonnehtia niin, että Alisa Ylivillamo Ihana Elosta edustaa aivoja, ja Henna Peltola työelämästä edustaa mieltä. Ja mennään siinä järjestyksessä tänään, että ensimmäisenä annan puheenvuoron Alisa Ylivillamolle, ja Alisa on tosiaan intohimoinen aivoterveyden edistäjä ja samalla oikea aivointoilijamme. Alisa, ole hyvä. Kiitos Anu. Jotenkin ensimmäisenä tulee sellainen tarve taas yhdistää tämä, että me ajatellaan näin, että aivot on mielen koti ja samalla myös kehon ohjauskeskus, mutta kuten me kaikki tiedetään, niin aivojen ja mielen hyvinvointiin vaikuttaa monella tapaa samat asiat. Ihana olla tänään puhumassa yhteisöllisyyden vahvistamisesta ja siitä, miten tärkeä teema meille tämä yhteisöllisyys on myös aivoterveyden näkökulmasta. Mulla on muutama slaidi täällä tähän alustuksen pohjaksi, ja ensimmäisenä on poiminut hyvinvoinnin PERMA-mallin, joka perustuu positiiviseen psykologiaan. Me viimeksi webinaarissa, ja jos et päässyt paikalle, niin ne tosiaan löytyy nämä tallenteet sitten aina tuolta Ihana Elon YouTube-kanavalta. Niin me puhuttiin aivoterveyden peruspilareista. Meillä oli siellä niin kuin syömisen, liikkumisen, unen ja palautumisen vaikutus aivoterveyteen ja sen hyvän arjen rakentamiseen. Niin tänään mä haluan vähän laajentaa sitä, että mitä muita elementtejä aivoterveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta ajatella, että tuolta teorian kautta voisi nostaa sellaisia, joihin toivottavasti siellä omassa elämässä voi sitten myös vaikuttaa. Ja tämä PERMA-mallissa on 5 elementtiä. Ensimmäinen niistä on positive emotions, joka liittyy myönteisyyteen, positiivisiin tunteisiin. Nyt en halua syvemmälle syöksyä tunnemaailmaan, mutta aivojen näkökulmasta on hyvä hoksata sellainen perusasia, että meidän aivot, kun ne on rakennettu pitämään meidät hengissä, se on niiden ensimmäinen ja tärkein tehtävä, niin me helposti kiinnitetään meidän huomio kaikkeen negatiiviseen, epäilyttävään, vähän uhkaavaan ympäriltä. Ja me voidaan jumpata ja harjoittaa meidän aivoja huomaamaan enemmän sitä hyvää, jota kuitenkin siellä arjessa meillä lähes kaikilla on enemmän. Eli hyvän huomaaminen on yksi sellainen, millä voi niin kuin vahvistaa sitä omaa aivoterveyttä. Toinen elementti on engagement, eli tämmöinen uppoutuminen ja omien vahvuuksien hyödyntäminen. Eli on tosi tärkeää se, että me huomataan ja etsitään ja löydetään se, että mikä on niitä meidän luontaisia vahvuuksia, joiden kautta me onnistutaan paremmin, me uppoudutaan, me löydetään se oma flow tekemiseen. Ja meidän aivot oikeastaan niin kuin rakennettu, voisi ajatella näin, niin toimimaan niiden vahvuuksien kautta. Eli ehdottomasti kannattaa tutustua siihen ja miettiä, että miten siellä omassa arjessa pystyy niitä vahvuuksia hyödyntämään. Ja nämä edellisetkin vaikuttaa jo päivän teemaan siihen vuorovaikutukseen, että millä tapaa me suhtaudutaan muihin, mitä me tuodaan mukanamme, kun me tullaan itse paikalle, mutta PERMA-mallissa niin ihmissuhteet on saanut ihan kokonaan oman osa-alueensa. Ja tähän ihmissuhde teemaan menen tuossa kohta vähän enemmän. 4. täällä on oman elämän ja työnkin merkityksen löytäminen. Se on semmoinen suojamekanismi, jos ajatellaan aivojen näkökulmasta.
kun pohtii sitä ja kiteyttää, että mikä mulle tässä omassa elämässä on erityisen tärkeää, niin sitten niissäkin tilanteissa, kun joutuu vähän venymään ja joustamaan, niin siellä taustalla, kun on se vahva tunne siitä, että tällä on merkitystä, mitä mä oon tekemässä, niin se suojaa meidän aivoja. Ja sitten aikaansaaminen. Me oikeasti on tosi tärkeää se, että me huomataan, että asiat etenee, me saadaan yhdessä asioita aikaan. Voi oikeastaan Frank Martela sanoi mun mielestä upeasti tuosta elämän merkityksestä, että kun me löydetään, että tehdään semmoisia asioita, jotka me koetaan, että niillä on merkitystä meille itselle ja samalla niillä on merkitystä myös muille, niin se on oikeastaan semmoinen hyvinvoinnin ja hyvän elämän niin kuin näkökulma, minkä hän haluaa nostaa esiin, ja mun mielestä se on hieno. Mutta kaikissa näissä, niin muistakaa hei, että teillä on paras tuntemus siitä omasta elämästä ja mitkä asiat siinä omassa elämässä tuntuu sitten kaikkein tärkeimmiltä. No meidän aivoilla on oikeasti biologinen tarve saada sosiaalista tukea toisilta ihmisiltä ja mun mielestä minusta tämä on kivasti sanottu ja tulee tuolta kansallisen aivoterveysohjelman ääreltäkin, että meidän aivot tarvitsee aivoja. Eli me oikeasti tarvitaan sitä, että meillä jokaisella on ryhmä, johon me kuulutaan, meistä ollaan niin kuin kiinnostuneita, meidän sanotuksia, meitä ihmisenä ja työntekijöinä halutaan niin kuin ymmärtää, me koetaan, että me ollaan arvostettuja ja kaikkia kohdellaan reilusti. Eli meidän niin kuin kaikkein vahvin peruspsykologinen tarve on tämä yhteisöllisyys. Meidän aivot ei voi voida hyvin, jos me ei tulla niin kuin nähdyksi ja kuulluksi. Eli vuorovaikutukseen, jos peilaan ja siihen niin kuin työarjen kehittämiseen, joka on päivän teema, niin jotenkin kaikkein kirkkaimpana toivon, että jos yksi asia jää sulle mieleen, niin se, että kuule muita. Eli pysähdy, ole läsnä niissä pienissä hetkissä, kun kohtaat toisen ihmisen. Ja sitten se toinen kori, että jos sulla itsellä on semmoinen tunne, että mä en nyt tullut nähdyksi tai kuulluksi tai ehkä mua ei ymmärretty oikein, niin on rohkea ja toista itseäsi ja varmista, että varmasti se sunkin perustarve täyttyy siitä, että tuut kuulluksi. Näissä psykologisissa perustarpeissa on sitten myös tämmöiset hallinnan tarve ja se, että myös asiat edistyy ja äsken tuosta merkityksellisyydestä jo niin kuin mainitsinkin. Tämä Kyarhen malli on tosiaan Jarkko Rantasen, Ira Leppäsen ja Heikki Kankaanpään avaama ja itse tykkään sitä tosi paljon käyttää, mutta tosiaan ihan yhtä lailla nämä itseohjautuvuusteorian teemat, jotka on ehkä useammalle tuttuja, niin pätee samaan asiaan. Eli aivot tarvitsee aivoja, me tarvitaan sitä, että meillä on se joku porukka, työporukka toivottavasti, mutta voi olla joku muukin porukka, jossa me koetaan, että me ollaan siellä ja voidaan olla just sellaisina kuin me ollaan. Tuolta pohjalta mä väitän, että ihmiset ei ole negatiivisia tahallaan. Tästä voidaan tänään keskustella. Ehkä Hennakin ottaa jonkun näkökulman tähän, mutta vaikka me mennään itse asiassa syyskuussa enemmän sitten meidän webinaarissa niihin tunteisiin, niin mä toivon, että jokaiselle jää jo vähän semmoinen niin kuin kutkutteleva uteliaisuus niihin omiin tunteisiin sen verran, että aika usein semmoisen voimakkaan tunnereaktion takana on se, että joku noista psykologista perustarpeista ei täyty. Sen takia pieni semmoinen oma reflektioharjoitus, että jos sulla on kynää ja paperia, niin ajattelutan sinua läpi näiden perustarpeiden hetken päästä. Sitten toinen tämmöinen tuolta vähän tunnejohtamisen puolelta ehkä tämmöinen, että työelämän dilemmaksi kutsuttaa, että
turhautumista on paljonkin sillä työpaikalla. Ehkä saatat jopa tunnistaa joskus itsestä semmoisen, että eikö toi nyt niin kuin tajunnut, että mulle tuli tästä paha mieli tai toista ihmistä nyt tökerösti hänen sanomisiaan kommentointiin tai jotain muuta. Eli dilemmana tavallaan se, että pitäisi mukamas lukea toisen ajatuksia ja ymmärtää niitä tarpeita, mutta ei se nyt ihan niin yksinkertaista ole. Eli tosiaan toivon sitä, että rohkaistut niin kuin rakentavasti ottamaan esiin näitä kohtia, kun esimerkiksi tosiaan koet siinä vuorovaikutustilanteessa, että olet esimerkiksi vähän epäreilusti kohdeltu. Silloin nimittäin vapautuu ihan valtavasti energiaa niihin asioiden edistämiseen, kun se ei jää se murhe päälle. Eli meidän aivojen uhkakeskus tuommoisissa tilanteissa helposti aktivoituu, ja se tarkoittaa, että ajatus kapeutuu ja kaikki fokus menee vähän niin kuin siihen, että hetkinen, että tässä on nyt jotain epäreilua. Sen sijaan, että se asia käsiteltäisiin ja päästäisiin sitten taas ajattelemaan laajemmin ja kuulemaan myös muita niin kuin avoimemmin mieli. Mutta se pieni reflektioharjoitus siitä, että kun sun perustarve ei täyty, eli jos sulla on siinä kynä ja paperia, niin kuljetaan tämän läpi. Eli nimeä joku tunne, mikä sulle sieltä ehkä nousee semmoisessa tilanteessa esimerkiksi, kun sä koet, että susta ei olla oltu kiinnostuneita. Joku tunne siitä, että kun sä oot kokenut, että sua ei ole ymmärretty tai ei ole arvostettu. Mikä sieltä herää tai miten voimakas, voit ehkä jo aistia vaan sitäkin, että kuinka voimakkaasti tämmöiset asiat on vaikuttanut siinä tilanteessa. Tai sitten semmoinen hetki, kun olet kokenut, että sinua on kohdellut jotenkin epäreilusti, tai on se työkuorma ollut niin iso, että se hallinnan tunne ja tarve on niin kuin kadonnut johonkin. Tai sitten sellainen tilanne, että sulla on olo, että vaikka kuin mä tässä nyt on tahkonnut, niin tuntuu, että ei tämä homma etene mihinkään. Että se, mitä sä teet, on jotenkin ihan hyödytöntä tai turhaa. Kuljin tämän nyt tosi nopeasti, mutta voit ehkä palata ja miettiä näitä niin kuin itsekin. Että yleensä se on itselle olla ainakin sellainen hieno oivallus, että kun se oikein se vahva tunne siellä syntyy, niin lähtee kaivelemaan, että mikäs juttu tämä nyt on niin kuin itselläkin, mistä tässä on kyse, niin on sitten helpompi lähteä purkaan sitä tilannetta ja löytää sitten keinoja päästä eteenpäin. Eli summa summarum, keho ja mieli, aivot, tiivis paketti. Eli toivon, että muistat sieltä ne aivoterveyden peruspilarit, koska kyllä ainakin jos mulla nälkäkänkkä rupeaa iskeen, niin se vaikuttaa vuorovaikutukseen. Jos on nukkunut useamman yön huonosti, niin ehkä on jopa reilua sanoa töissä, että nyt on näin käynyt, ja se voi vähän vaikuttaa siihen, miten mä jaksan olla läsnä. Ja sitten taas esimerkiksi tuo liikkuminen, niin se oli nopein keino poistaa sitä stressihormonia sieltä kehosta, että jos päivän aikanakin oikein rupeaa viuhumaan, niin osvaa mahdollisuus kiertää kortteli ympäri, niin se jo voi helpottaa sitä olotilaa, ja sitten sun on taas helpompi kohdata myös muut. Eli näin halusin vielä tuoda yhteen sen, että mitä viimeksikin juttelin, ja tässä minun esitykseni tällä erää. Kiitos Aliisa, ihan mahtavaa, ja tämä varmasti se siis ainakin minulla herätti ajatuksia, ja jos tuli jotain kysyttävääkin mieleen, niin palataan sitten esitysten jälkeen lopuksi ja laittakaa chattiin, jos on kysymyksiä kuulijoilla. Mutta sillä aikaa, kun Henna virittää omaa esitystä, niin esittelen siis meidän Henna Peltolan. Ja Henna on vuorossa seuraavana asiantuntijana. Henna on siis ratkaisukeskeinen työarjen asiantuntija ja
työnohjaaja. Ja nyt sitten Alisan aivoihin ja tähän liittyvän alustuksen jälkeen, niin Henna-osuudessa mennään nyt sitten toisesta näkökulmasta vähän syvemmälle arkisen työmaailmaan ja siihen, miten vuorovaikutukseen liittyvät asiat ilmenee työarjessa, että mitä se hyvä kommunikaatio on sitten ja miten minä itse vaikutan asioihin ja vuorovaikutan. Ei muuta kuin Henna, ole hyvä. Kiitoksia. Viime kerrasta nyt oppineena niin kysyn tässä kohtaa, että näkyykö nyt mun esitys? Näkyy. Hyvä, Anu nyökkäilee. Hei, kiitos omasta puolestani kaikille, kun olette täällä, ja Alisalle hyvästä alustuksesta. On tosi mukava päästä puhumaan näistä myös itselle tärkeistä aiheista, mitkä nyt aika paljon omaa työpäivää ja työarkea määrittää. Meillä on tosiaan aiheena tänään vuorovaikutus ja kehittäminen, ja mä nyt tässä pohdin paljon, että miten tätä esitystä rajaan, mutta ajattelin sillä tavalla, että menen ihan sinne arkeen ja sinne arkisiin asioihin, arjen vuorovaikutukseen siellä työelämässä, koska siitä mulla on niin kuin itsellä tällä hetkellä semmoinen niin kuin vahva kokemus, ja siellä mun työpäivät kuluu ihmisten arjessa ja vuorovaikutuksen rakentamisessa siellä erilaisissa yhteyksissä ja erilaisissa työyhteisöissä. Mulla on tässä ihan alkuun hyvin vähän, mutta pikkusen sitä viitekehystä, missä liikutaan. Eli vuorovaikutus yksinkertaisuudessaan voidaan määritellä 2 tai useamman henkilön väliseksi kommunikaatioksi. Tätä kommunikaatiotahan nykytyöarjessa tapahtuu sitten monilla välineillä, monessa kanavassa, mikä omalla tavallaan tekee tähän vuorovaikutukseen niin kuin uusia ulottuvuuksia, sekä hyvässä että vähän haastavammassa mielessä. Sitten semmoinen toinen, minkä halusin nostaa tähän pohjaksi, ennen kuin menen ihan sinne arjen esimerkkeihin, niin on tämä sosiaalisuus, mikä usein tulee esille, että monesti törmää siihen, että on semmoinen alkuajatus siitä, että sosiaalisuus on jotenkin yhtä kuin hyvät vuorovaikutustaidot. On tärkeää muistaa, että sosiaalisuus on eri asia kuin vuorovaikutustaidot, eli sosiaalisuus on synnynnäinen temperamentti. Ne voidaan toki aina niin kuin opetella tekemään asioita, mutta tämä on semmoinen, mikä meissä on usein valmiina siinä meidän persoonassa. Näin. No sitten kun lähdetään sinne työarkeen ja yritetään hakea sitä sujuvuutta ja sitä perustaa siellä hyvässä vuorovaikutuksessa työarjessa, niin mä oon ottanut tähän tämmöisen yksinkertaisen 5 K:n periaatteen, missä on hyvät niin kuin peruspilarit sille, että vuorovaikutus siellä arjessa toimii. Ne on kunnioitus, kuuntelu, keskittyminen, keveys ja kärsivällisyys. Ja näiden päälle, kun lähtee rakentamaan semmoista ilmapiiriä siihen vuorovaikutukselle, niin siinä on hyvät mahdollisuudet onnistua. Käytännössä se vuorovaikutus työarjessa on pääsääntöisesti keskustelua eri toimijoiden kanssa eri kanavissa. Se on myös vaikeiden asioiden puheeksi ottamista, omien ehdotusten ja mielipiteiden ilmaisemista, ryhmässä asioiden työstämistä, neuvojen kysymistä, myötätuntoa ja kannustamista esimerkiksi. Mutta se on myös läsnäoloa ja olemusta, mikä on tärkeää muistaa silloin, kun me ollaan siellä arjen vuorovaikutuksessa. Meille tulee usein tästä vuorovaikutuksesta mieleen kaikki ikään kuin sanallinen vuorovaikutus, mitä me tehdään, tieto, mitä me siirretään vaikka palaverissa tai jossain tilanteessa, mutta se vuorovaikutus siellä arjessa on paljon muuta. Viestimisestä ja vuorovaikutuksesta löytyy hurjasti tutkimusta, hurjasti teoriaa, mutta koska itse haluan liikkua siellä arjessa ja siinä työpäivässä, niin ne teoriat on siellä joskus vähän liian niin kuin syvälle meneviä. Ja sen takia nostan usein siinä vuorovaikutuskeskustelussa esiin sen, että mä nostan 2 eri tasoa, eli on se sanallinen vuorovaikutus ja sanaton vuorovaikutus, mitä siellä on koko ajan läsnä siellä meidän työarjessa. Ja kaikki varmaan joskus on kuullut, mutta mä haluan sitä painottaa, että se sanallisen viestinnän merkitys on tutkitusti vain 10–20% siitä, mitä me sanotaan. Eli se on hirveän tärkeää pysähtyä pohtimaan myös sitä sanatonta
viestintää, sanatonta vuorovaikutusta, mitä me tuodaan sinne meidän työarkeen. Ja se, mikä on tärkeä huomio myös meille kaikille, ketkä kuljetaan siellä erilaisissa vuorovaikutustilanteissa siellä työarjessa, että jos toi sanallinen ja sanaton viestintä on ristiriidassa, kun me halutaan jotain viestiä viedä, niin se sanaton viestintä on aina vahvempaa ja yleensä kulkee sen sanallisen viestinnän ohi. Eli sen kanssa pitää olla hurjan tarkka sen meidän olemuksen ja sen ääreen pitää pysähtyä myös siellä työarjessa. Se, mikä on hyvä asia tässä vuorovaikutuksessa, on se, että vuorovaikutustaitoja voi oppia. Eli vuorovaikutus on taitoa. Ja kaikkia taitoja me voidaan jokainen omalla tekemisellä ja omalla niin kuin semmoisella huomioimisella itsessä niin harjoitella. Ja vuorovaikutustaidot tulee esille silloin, kun toimitaan muiden ihmisten kanssa, mutta ne tulee myös esille silloin, kun me toimitaan itsemme kanssa. Miksi niitä kannattaa harjoitella? Niin meidän työarki, työelämä tuo esiin uusia vuorovaikutustilanteita. Meille tulee uusia esimiehiä, me saadaan uusia alaisia, me kohdataan uusi tiimikaveri, meille tulee asiakas, jota me ei tunneta. Ja se tapa, millä vuorovaikutustaitoja voi oppia, niin on toiston ja kokemuksen kautta. Eli niin kuin kaikki taidot, niin mitä enemmän me niitä toistetaan, altistetaan itsemme tekemään niitä asioita, niin sitä kautta siellä kasvaa se varmuus. Eli joskus, jos näkee jossain tilanteessa, kokee jonkun ihmisen hirveän vahvaksi vuorovaikutustaitajaksi tai taituriksi, niin ei välttämättä ole kysymys siitä, että se on tullut luonnostaan. Ihmiset harjoittelee näitä taitoja, varsinkin esihenkilöasemassa, niin tosi paljon. Samoin kuin se, että jos meille tulee vaikeita tilanteita siellä työarjessa, niin niihinkin semmoinen tietty harjoitus etukäteen ja tietyt tekniikat niin auttaa tosi paljon nimenomaan sitten sinne tunnesäätelyn puolelle. Se, miten näitä voi käytännössä harjoitella, on se, että määrittelee tilanteen, jota haluaa harjoitella, tekee ihan semmoisen käsikirjoituksen. Tämä tuntuu ehkä tällä tavalla tässä paperilla vähän niin kuin hullulta, mutta käytännössä esimerkiksi työnohjauksen puolella esimiehiä paljon ohjaan, niin siellä me tehdään tämmöisiä ihan käytännön harjoituksia ja ne on koettu tosi hyödyllisiksi sitten, kun kohdataan niin kuin niitä työkavereita. Toinen, mikä on hirveän tärkeää tai hyvä tapa oppia lisää, niin voi seurata muiden ihmisten toimintaa vuorovaikutustilanteissa. Miten ihmiset tulee tilanteisiin, mitä he sanoo, miten he toimii, minkälainen se olemus on ja minkälaista vastatunnetta se herättää. No sitten, miten me voidaan sitten työyhteisössä vahvistaa sitä oikeanlaista vuorovaikutusta ja mikä tukee semmoista avointa ilmapiiriä. On tutkitusti todettu, että tämä ei vaan synny itsestään niin, että me vaan ollaan siellä ja meillä on jotenkin itsestään mukavaa toistemme kanssa. Se on niin kuin semmoinen valinta, että pitää lähteä tietoisesti rakentamaan avointa ja turvallista vuorovaikutusilmapiiriä. Meidän pitää määritellä vähän sitä, että mitkä on ne meidän avoimen vuorovaikutuksen niin kuin rajapinnat ja miten meillä töissä kohdataan toisia. Ja sitten se, mikä on tosi tärkeää, niin meidän pitää myös luoda yhteistä ymmärrystä myös siitä vuorovaikutuksesta. Ja se tarkoittaa sitä, että me pysähdytään sen vuorovaikutusteeman äärelle. Myöskin siellä työarjessa. Se ei tarkoita sitä, että joka päivä pitää sitä pohtia, mutta sillä lailla, että se on esillä ja se on tietoista, että semmoista hyvää avointa vuorovaikutusta ollaan tässä yhdessä tekemässä. Mikä sitten vaikuttaa siihen, että ryhmässä se hyvä vuorovaikutus lähtee syntymään, niin se ei ole semmoinen niin kuin hetken hokkuspokkus. Että se lähtee kyllä pitkälti sieltä itsetuntemuksesta ja semmoisesta, että niin kuin Alisakin tuossa tuo viimeinen harjoitus oli hyvä, että mitä minussa herää, minkälaisia tunteita tai pohdintoja, tietyt tilanteet, niin niitä kannattaa harjoitella etukäteen. Eli
Eli miten toimin esimerkiksi kohdatessa sellaisia tilanteita, jossa on epävarma. Miten toimin, kun nostan esiin oman mielipiteen. Se voi olla jollekin hirveän jännittävä. Ja taas sitten se keho voi viestiä jotain muuta kuin se, mitä me sanotaan. Jos me puututaan johonkin vaikeaseen tilanteeseen tai epäoikeudenmukaiseen kohteluun työpaikalla, niin miten me siinä tilanteessa ollaan siinä vuorovaikutuksessa suhteessa siihen, kenelle me siitä mainitaan. Sitten tärkeitä kohtia on myös miettiä, että miten toimin ja annan sitä palautetta, kun arvostelen tai arvioin toisen osaamista tai tekemistä. Tässäkin se kehon kieli ja se, mitä sanotaan, niin se niin kuin ikään kuin se niiden välinen vaikutusero niin kannattaa pitää mielessä. Ja sitten semmoinen tosi tärkeä jokaiselle, ehkä tämä on se, mitä toivon, että aina jokainen miettii, on se, että miten toimin ollessani itse esimerkiksi arvioinnin tai palautteen kohteena. Ja tähän vaikuttaa tosi paljon se, että minkälaisessa vuorovaikutuksessa me ollaan meidän oman itsen kanssa. Se on semmoinen aihe, mitä ehkä välillä vähemmin käsitellään, mutta omassa työssä niin käydään sitä usein ryhmissä ja asiakkaiden kanssa läpi, koska sieltä sitten kasvaa se niin kuin oma vastuu myös siitä omasta tavasta ja omasta tekemisestä. Jokainen voi tosiaan vaikuttaa niihin omiin tekemisiin ja omaan vuorovaikutukseensa. Eli kannattaa pohtia sitä, että miten ne omat tunteet vaikuttaa niihin kohtaamisiin siellä työarjessa, mitä itse tuo mukanaan, kun astuu sisään työarjen vuorovaikutukseen, ja miten muiden tunnetilat vaikuttaa siihen oman työarjen vuorovaikutusilmapiiriin. Tästä esimerkiksi oman työn puolelta esimerkkinä semmoinen, että kun teen paljon ryhmien kanssa töitä, niin sieltä saattaa nousta semmoisia asioita, että ne vuorovaikutustilanteet, mitä siellä työarjessa tulee, niin koetaan hirveän eri tavalla. Et pelkkä esimerkiksi tervehtiminen, niin joku on kokenut hirveän vahvasti, että joku työkaveri ei tervehdi. Ja toisen tunne siinä vuorovaikutustilanteessa on se, että se oli ohikiitävä hetki. Eli pitäisi muistaa, että me ollaan koko ajan vuorovaikutuksessa, kun me astutaan sinne työarkeen sisään. No, nyt ei vaihda. Ja tämä, mihin Alisakin tuossa viittasi, niin kohtaamiset siellä työarjessa, eli se vuorovaikutus herättää aina meissä tunteita. Ja se, minkälaisia tunteita ne kenessäkin herättää, niin on sitten semmoinen yhteisen ymmärryksen paikka. Eli hyvää vuorovaikutusta työarkeen pystytään luomaan sille, että me luodaan samalla myös yhteistä ymmärrystä. Ja se yhteinen ymmärrys syntyy sillä tavalla, että me ehditään olla läsnä, me ehditään huomioida ja kuunnella. Ja myöskin se, että meidän olemus kertoo tätä samaa. Eli olemme tässä, kuuntelen ja huomioin sinut, niin ne on hirveän tärkeitä kohtia. Mä käytän työn ohjauksessa paljon tämmöistä kolmen kohtaa. Eli pelkästään näistä taidoista keskustelemalla ja luomalla näistä kolmesta kohdasta yhteistä ymmärrystä, me päästään jo hyvään keskusteluun juuri siellä työarjen vuorovaikutuksen maailmassa. Eli minkälaiset on meidän työpaikan kohtaamistaidot, miten meillä kuunnellaan ja miten meillä keskustellaan. Nämä aina kuulostaa yksinkertaisilta asioilta, mutta esimerkiksi ryhmässä, jos nämä käydään läpi, niin nämä tarkoittaa yleensä kaikille hirveän erilaisia asioita. Mä itse haluan nähdä tämän työarjen ja siellä sen vuorovaikutuksen semmoiseksi, että se ei ole mitenkään niin kuin matka jotenkin pitkälle ja eteenpäin, vaan että se on niin kuin semmoinen taito, jota me voidaan syventää ja mitä me voidaan koko ajan oppia. Ja tässä oli musta hyvä lainaus, mä en muista nyt mistä mä tämän otin, mutta vuorovaikutus on tämmöisiä tietoisuus- ja yhteystaitoja. Eli tietoisuustaidot ja yhteystaidot ovat ihmismielen perustavanlaatuisia ominaisuuksia. Yhteystaitojen kehittyminen auttaa näkemään ongelman taakse. Eli jokaisessa työyhteisössä kannustan siihen, että keskitytään myös näiden taitojen rakentamiseen ja opetellaan niitä ihan tietoisesti, että itsestään ne ei lähde syntymään välttämättä. Kiitoksia.
Tässä oli mun kokonaisuus. Kiitos Henna. Mahtavaa jälleen. Henna sekä Alisa molemmat, te olette kertonut paljon mun mielestä tosi tärkeitä ajatuksia. Tässä mä ajattelen niin, että mulla on pari kysymystä täällä vielä nyt liittyen näihin sisältöihin, mitä te tässä äsken kerroitte. Henna, nyt kun sä oot nyt siinä juuri tuoreeltaan ollut äänessä, niin haluaisin vielä nyt tarttua tuohon, mitä mainitsit siinä esityksen alussa, eli tämän sanattoman ja sanallisen viestinnän, missä tuli selväksi nyt tosiaan, että tämä sanaton puoli on se, mikä sitten eniten meistä niin kuin näkyy eteenpäin. Niin onko sinulla jotain elävästä elämästä esimerkkiä tai sieltä työarjesta, mihin olisit nyt törmännyt itse niin kuin matkan varrella, että mikä olisi niin kuin hyvä esimerkki tästä sanattoman viestinnän merkityksestä? No ehkä aina on turvallista ottaa esimerkki omasta itsestä ja omasta kasvusta. Ei niin, että haluaa sitä nostaa esille, mutta on aina turvallista puhua siitä omasta tunteesta. Ehkä semmoinen esimerkki, mikä on 20 vuoden takaa, mikä on sitten tässä työssä noussut itsellä uudelleen uuteen tietoisuuteen, on semmoinen, että nuorena esimiehenä, en muista nyt tarkasti sitten ihan tätä aikaan tehnyt tehtävänsä, mutta että arvioitiin sitten meidän osaamista ja sitä, miten me toimittiin oman tiimin kanssa. Sain sitten hirveän hyviä arvioita ja sitten palautteessa oli, että jos tehdään jotain tiukkaa projektia, niin saatat olla vähän pelottava. Ja silloin nuori minä oli ihan silleen, että mistä tässä puhutaan, että mun tarkoitus on aina helpottaa sen mun oman tiimin työtä ja kaikki olisi mahdollisimman jämptisti ja dynaamisesti paikallaan ja me niin kuin selviydyttäisiin ja saataisiin hyvät palautteet ja näin. Silloin ei minkäännäköiset, ei kyllä omakaan johtajani mitään siihen sanonut tai käynyt sitä niin kuin tältä tasolta läpi, mutta siihen, että minkälainen se olemus oli silloin, kun tiimin kanssa kävin asioita läpi, niin se liittyy varmaan siihen mun olemukseen. Se on niin kuin semmoinen huomio, mihin olen törmännyt sit omassa työssä, kun teen esihenkilöiden ja johtajien kanssa töitä, tai sitten ryhmässä, että siellä on myös semmoisia niin kuin kokonaisuuksia, missä jonkun se hyvää tarkoittava tapa esittää asioita herättää taas toisessa jonkunlaisen niin kuin pelon, ja silloin se tyssää kyllä siihen näihin, mitä Alisakin puhui, niin silloin se, niin kuin se meidän ensimmäinen ikään kuin reaktio on siellä semmoinen niin kuin suojautuminen, ja silloin se viesti ei kyllä mene niin kuin esille. Tämä nyt on ehkä tämmöinen oma huomio näin, että nämä joskus tulee sitten vuosikymmenten takaa niin kuin itsestä nämä huomiot, mutta se on taas sitä niin kuin syvyyttä ja semmoista kasvua, mitä me tehdään sitten ihan sinne koko elämän kestävän matkan ajan, näin mä itse uskon. Kiitos, ja se varmaan näin onkin, että meistä kaikista huokuu ulos asioita, mitä me emme itse tiedä, jos emme tule kysyneeksi muilta, että miten vastapuoli tai ryhmä kokee oman viestinnän. Alisa, sulta mä haluaisin nyt kysyä tässä, että ja Aivot vireeseen vuosi muutenkin tässä on nyt käynnissä, eli nämä aivot ja aivoterveys on meillä tapetilla ja tärkeitä, kiinnostavia asioita, ja kerroit esityksessäsi, että aivot tarvitsevat aivoja. Eli me ihmiset tarvitsemme ihmisiä, niin kertoisitko vielä jotain lisää siitä, meillä on nyt tässä kuitenkin aikaa, niin että miten aivot ja aivoterveys niin kuin sun näkökulmasta, tai miten ne vaikuttaa vuorovaikutukseen, jotain havaintoja siitä. Nyt sulla on mikrofoni pois. Kiitos, kun sanoit heti. Joo, aivot tarvii aivoja, niin kuin mä ehkä toistan nyt vähän itseäni, mutta sanon, että siis meillä on ihan se biologinen tarve siihen, että me saadaan sosiaalista tukea niin kuin toisiltamme. Mun mielestä oli ihana, kun Henna nosti tuossa sen vuorovaikutuksen myös itseä kohtaan, niin ehkä haluaisin niin kuin nostaa nyt vielä vahvemmin esille sen, että kuulisi myös niitä omia tarpeita. Eli sen sijaan, että yrittäisi selviytyä tuskan hiki otsalla, tai esimerkiksi paljon puhuttu teemahan on työyksinäisyys. Eli voi kokea vaikka niin kuin semmoista yksinäisyyden tunnetta, vaikka oli Savo-konttorissa niin kuin 30 ihmisen kanssa töissä. Ja kyllä mä jotenkin toivoisin, että olisi niitä omia voimavaroja siinä kohti. Vaikka ajatella, että hei, ne mun
aivot on tämmöinen biologinen niin kuin, elin, ja ne ei vaan niin kuin voi hyvin, jos enpä nyt niin kuin tai ole vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Ja sen sijaan jo, että esimerkiksi mä oon aina etätöissä, niin mä antaisin itselleni luvan huomata, että mun on välillä hyvä olla siellä avokonttorissa, vaikka niin sanotusti saisi niin paljon aikaan. Että niin kuin aistis sitä, että miten älyttömän tärkeää se on, että on välillä niin kuin muiden kanssa. Että on se sitten ihan vaan niin kuin kahvihetkessä, lounashetkessä, kuulemassa, kun muut kertoo höpöjuttuja, ja niin kuin, tai sitten niin, että kun on joku haastava tilanne tai joku, joka on mennyt erityisen hyvin, niin saa jakaa sitä. Niin kuin. Mulla ainakin niin kuin siis suuri voimavara on myötäinnostuminen. Eli mä niin kuin rakastan sitä. Meillä on ihanailla tiimissä usein tapana, että jos meillä on joku yhtään yhteinen, vaikka tämmöinen webinaari, niin välittömästi sen jälkeen soitetaan, että no eikö mennyt hyvin? tai niin kuin voi antaa palautetta toki toisinkin päin, mutta että haastan kuulemaan sitä, että niin kuin, ja olen rehellisen vilpitön niille omille aivoilleen, että munkin aivot, minäkin olen biologinen ihminen, niin tarvitsee sitä vuorovaikutusta ja hakee niitä tilanteita. Et joku mun mielestä hyvin sanoi tässä korona-aikaan niin, että me ikään kuin ihmiset opittiin, että mitä me halutaan, mutta me ei niin kuin ymmärretty, mitä me tarvitaan, kun yhä useampi ihminen jäi, kun se oli niin helppoa laittaa vaan niin kuin paita päälle ja jättää yökkärihousut jalkaan ja tehdä päivätöitä etänä, mutta meillä hukkui vähän se, että me oikeasti tarvitaan myös niitä kohtaamisia, joissa näkyy ne kaikki eleet ja ilmeet ja kehonkieli. Mä voisin tähän itse asiassa samaan vielä kommentoida, ja nyt mä sinne Alisan esitykseen menen, että sitten se on se toinen puoli, mikä oli tosi hyvä, mitä Alisa tuossa mainitsi, että myös sanoa ääneen ne omat tarpeet, koska tässä vuorovaikutuksessa on myös toinen puoli, että joskus esimerkiksi joku vaativa asiakastyö, ne on pieniä asioita siellä, mutta työarjessa niillä voi olla tosi paljon merkitystä, että sitten kun on koko ajan semmoisessa vaativassa esimerkiksi asiakastyössä, niin voi haluta pois siitä vuorovaikutuksesta. Ja tämä tulee esimerkiksi työnohjausryhmissä joskus esille, että ei ole ääneen vaan uskaltanut tai ei ole ollut tilannetta tai semmoista niin kokemusta, että mä voin ääneen sanoa, että hei, mä haluan käydä syömässä yksin, että mä tarvitsen tähän päivään täysin hiljaisen hetken. Ja nyt kun mä kerron sen tässä, niin tämä on hirveän yksinkertainen asia jotenkin, että no tietenkin Anu voit mennä yksin syömään. Mutta se tunneilmasto ja se vuorovaikutukseen vaikuttava asia on se, että siinä voi olla semmoinen vuosia kestänyt semmoinen pallo, missä kaikki ajattelee, että toinen ajattelee, että mä en jaksa mennä syömään, että mä haluan vaan hetken olla hiljaa ja vaikka kuunnella musiikkia tai mitä kukakin haluaa tehdä. Ja toiset taas ajattelee, että miksi toi nyt on aina ton näköinen, kun se pyydetään syömään ja sitten me mennään niin kuin yhdessä syömään. Eli semmoinen yhteinen ymmärrys myös näistä vuorovaikutuksen rajoista ja siitä, että on okei sanoa, mitä minä tarvitsen esimerkiksi työpäivään. Että meillä on hirveän erilaisia tilanteita ja semmoisia niin kuin jaksamisia siellä työarjessa. Ja siellä saa myös niin kuin rajata sitä vuorovaikutusta. Ja se on semmoinen laji, mitä oikeastaan jokainen meistä joutuu harjoittelemaan, niitä omia vuorovaikutuksen rajoja. Ja siihen liittyy ihan kaikki nämä, mä en nyt mene pitemmälle tässä, mutta näitä, mitä työnohjauksen puolella paljon harjoitellaan, että ei, nyt mä en kerkiä. Mutta kun me tiedetään, mikä se syy on, miksi mä en kerkeä, meidän on helpompi se hyväksyä, kun se, että mä sanoin, että en kerkiä, niin onpa se Henna epäkohtelias, se ei koskaan kerkiä auttaa. Mutta jos mä vähän avaan, että mitä mun päivään tänään kuuluu, niin kaikki on, että älkää menkö häiritsee, silloin on niin paljon työtä. Et silloin se yksi iso projekti. Eli avataan suu, pidetään sitä avointa vuorovaikutusta ja turvallista ilmapiiriä yllä, mutta siihen tarvitaan pysähtymistä yhdessä, että se yhteinen ymmärrys syntyy. Se ei synny vaan sille, että me ikään kuin vuorovaikutetaan ja ollaan kauhean niin kuin aktiivisia siinä. Siellä on monenlaisia toiveita ja tarpeita siellä vuorovaikutuksen maailmassa, työarjessa. Ja jos sopii, mä otan kopin takaisin, niin mehän ollaan myös erilaisia siinä, että joillakin on hirveän vahvat ne semmoiset itsesäätelyn ja rajaamisen niin kuin taidot. Ja myös tälle aivoterveyden lähettiläinen me tykätään niin kuin linkittää sen yksilöllisen
aivoterveyden lisäksi siihen se tiimi esimerkiksi. Sen takia, että kun me luodaan jotain tämmöisiä yhteisiä pelisääntöjä, yhdessä no itse asiassa Kappaalin kanssa, esihenkilöiden kanssa kuljettiin tämmöinen valmennusmatka, ja se oli ilmiselvää, miten he nosti heti sieltä ne tauot. Et kun he tekevät asiakaspalvelutyötä, niin todella monilla oli se niin kuin taukorauha, semmoinen juttu, että minkä tarvisi sinne päivään. Ja sitten kun näitä yhteisiä pelisääntöjä ruvettiin yksi kerrallaan ikään kuin vähän toimintasuunnitelman omaisesti harjoittelemaan siellä arjessa, niin se tuki sitä, että myös minun, jonka ei ole niin helppo tehdä sitä niin kuin yksin sitä päätöstä, niin on helpompi niin kuin lähteä toteuttamaan sitä sitten yhdessä. Tosi tärkeä huomio. Kyllä, se on just näin. Sitä pitää tietoisesti rakentaa ja sitä yhteistä ymmärrystä ylläpitää, koska sitten tässä tulee aina ne vaikutteet, että sitten tulee uusia ihmisiä siihen ryhmään, se ryhmän niin kuin dynamiikka vaihtuu, niin jos me ylläpidetään esimerkiksi ryhmätyönohjauksissa vaikka kerran kuukaudessa, niin me ylläpidetään sitä työarjen ikään kuin vuorovaikutusta yllä, että mitkä täällä on tärkeitä, ja se on myös osa perehdytystä, niin mä vahvasti uskon, että silloin päästään myös sinne tunne- ja vuorovaikutuspuolelle, että se ei ole vaan sitä näin meidän prosessi ikään kuin kulkee. Niin se on tosi tärkeää puhua yhdessä ääneen. Kiitos. Tästä voisi jatkaa varmasti loputtomiin aikamme kuitenkin lähestyy loppua ja hetken päästä päätän webinaarin tallennuksen, mutta lämmin kiitos Alisalle, lämmin kiitos Hennalle ja kaikille muillekin kiitos osallistumisesta webinaariin ja oikein hyvää työarkea meille kaikille. Kiitos. Kiitoksia.